Paketti. Onnilla. Sokeria. Ei yhtään. Siitä tekijälle. Vaarallisen paljon rahaa. Luritetaan. Onni pulloon, jonka saakeli omistaa. Elina ei saa minkäänlaista vihiä mun pikkuharrastustoiminnastani. Pullo pankolle ja hyvää. Ei voi estää! Iltapala! Ole hyvä ja poistu. Mitä tää haisee? Onni. Siinä oli! Saanko huomauttaa? Ja samalla tulee hyvät tisleet. Sä lupasit heittää nuo vehkeet roskiin. Ei voi estää. Tää on ihan tolkuton määrä. Ehkäpä. Itekö sä olisit tän kaiken juonut? Ei kiitos. Mä sanoin, että tärkeintä tässä on tää. Seppo Taalasmaa. Eikä. Ihan kauhea hajukin. Siis miten niitä ei mukaan vaarallista? Lopeta. Etteis yhtään häpeä. No ei tää haisis yhtä, jos on siinä kaikessa rauhassa saanut persuks. Niin. Kaataa sen tonne astiaan. Että sä olet itsekäs. Paraskin puhumaan. Saanko huomauttaa, että kaikki asutte täällä minun Kaupungissa. Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin... Anteeksi kuinka?